Tervetuloa InderesTVn pariin. Puhutaan tällä videolla analyytikko Joni Grönqvistin kanssa WinCitystä, josta tehty tuore raportti löytyy nyt osoitteesta inderes.fi. Morjesta Joni. Morjesta Jeremes. WinCityhän toteutti tuossa viime vuonna historiansa merkittävimmän yritysjärjestelyn, kun yhtiö fuusioitu Pilotin kanssa. Niin kertoisitko tähän alkuun lyhyesti, että miten tämä fuusio on edennyt ja toisaalta mistä WinCityn liiketoiminta nyt sitten tämän fuusion jäljiltä muodostuu? Joo, kyllähän tämmöiseen niin kuin näin ison fuusioon tietenkin niin kuin riskejä löytyy, että erilaisia, mutta kyllä se vaikuttaa tähän mennessä, että hyvinkin on mennyt tämä integraatio. Jos mietitään, teknisesti tämä on toteutettu jo tuossa vuoden vaihteessa, saatu kaikki niin kuin maaliin, kulusäästö, synergiat, 3 miljoonaa tavoite, se rullaa jo tuosta vuoden alusta. Muutenkin kilpailukyky on vahvistunut ja vaikuttaa, että tässä niinku, jos miettii itse tätä fuusioa, niin ehkä niinku tämä WinCity, jos sanotaan, niin oli se seksikkäämpi osa silloin fuusioituessa, mutta kyllä se niinku tässä nykyisessä markkinatilanteessa vaikuttaa, että nämä Pilotin vahvuudet taas niinku, kantaa paremmin tässä, mutta mennään varmaan tähän niinku myöhemmin yksityiskohtiin, mutta että kyllä niinku, nämä niinku yhdistäen, niin kyllähän tämä niinku on ollut hyvä kilpailukykyä parantava. Saatiin SAPin tämmöinen taustajärjestelmä osaaminen tuon Pilotin myötä ja myöskin semmoista niinku, strategisesti hän sopii aika hyvin myöskin niin kuin yhteen. Ei ollut päällekkäisyyksiä juurikaan maantieteellisesti, varsinkin kun ottaa huomioon ne osaamisalueet, vaan sitten saatiin niin kuin eri kasvuaiheita eri puolilla Eurooppaa ja sitten tietenkin WinCityn USA. Siinä tuli vähän tota yhtiön rakennettakin nyt, mutta sanotaanko, että fuusioon liittyen vielä. Yhtiö on sanonut, että vielä kulussynergioita on saavutettavissa. Liikevaihtosynergiat, nehän tulee yleensä keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä, mutta kyllä siellä on niin kuin viitteitä jo, että tämä niin kuin yhdistynyt kokonaisuus, laajempi tarjoama, niin kyllä tämä alkaa, niin kuin, tämä resonoi asiakaskentässä. No, sitten jos vähän markkinaa tarkastellaan, niin sehän kasvaa varsin mukavaa vauhtia ja näitä kasvuajureita ollaan käsitelty aika monellakin videolla tähän asti, mutta miten sitten WinCity, niin miten se asemoituu tällä markkinalla ja toisaalta onko yhtiöllä edellytykset markkinaa nopeampaan kasvuun vai miten asialla laita? Joo. Jos aloitetaan siitä, meillä oli tiistaina oli IT-palveluilta, siellä oli 8 firmaa, siellä kannattaa käydä sieltä kuuntelemassa WinCityn puheenvuoro myöskin ja sitten ehkä muutkin sektoriyhtiöt, jos kiinnostaa. Ja siinä itse niin kuin just tässä avauspuheenvuorossa puhuttiin, että markkina on muuttunut tällä hetkellä, niin kuin voi sanoa ylös alasin, eli jos miettii niin kuin vuosi takaperin sitä edeltämät 5 vuotta, silloin kilpailtiin osaajista, tämä oli niin kuin aivan niin kuin WinCityn core-vahvuutta, tällä hetkellä kuitenkin kilpaillaan asiakkaissa. WinCity on onneksi panostanut tähän jo aikaisemmin, ja tässä tullaan sitten niin kuin tähän niin kuin ehkä Pilotin vahvuuteen. Siellä on niin kuin SAPi tällä hetkellä, siellä niin kuin modernisoidaan niitä, ja siinä tämä niin kuin Pilotin vahvuus tulee esiin, ja sitten niin kuin tämä kombinaatio WinCityn osaamisella, niin tämä on, tämä vaikuttaa tai vetävän hyvin tällä hetkellä. Mutta kyllä se on pakko sanoa tuossa, että mitä niin kuin WinCityn kuikkasella sanoi, että kyllähän niin kuin nyt lyhyellä aikavälillä, varsinkin siinä WinCityn niin kuin räätälöidyssä ohjelmistokehityksessä, siinä on asiakaskysynnässä epävarmuutta. Mitä kertoo myöskin se, että yhtiön tässä viikko tai 2 takaperin niin kertoi muutosneuvotteluista, myöskin totta kai organisaatiorakenteen pienistä muutoksista, just tätä niin kuin uuteen strategiaan liittyen, niin muokattiin vielä, jotta se sopii paremmin. Mutta kyllä tämä niin kuin muutosneuvottelut, ja tämä niin kuin kertoo siitä, että siellä on vielä, mutta yhtiö sanoi sen Q1:llä kanssa vielä, että tässä, niin kuin, tässä on vielä vähän, henkilöstöhän tippui jo Q1:llä, mutta vielä on niin kuin löysää siellä niin kuin lyhyellä aikavälillä. Ja yhtiö fokusoi vahvasti kannattavuuteen
tai fokusoi kannattavuuteen, ehkä se vahva sana voi jättää pois tuosta, mutta fokusoi kannattavuuteen, mikä jo sinänsä on hyvin positiivista WinCityn näkökulmasta, että siellä nyt mietitään niin kuin sitä kannattavuutta kanssa, koska jos miettii edellistä 5 vuotta, niin se on ollut vähän niin kuin semmoinen hällä väliä meininki, kunhan on niin kuin siistiä olla duunissa ja ehkä kasvetaan, ei välttämättä tarvitse edes kasvaa, kunhan on niin kuin kiva työpaikka. Se on ollut vähän silleen niin kuin sijoittajan näkökulmasta, että okei, että no ihan kiva, että teillä on kiva töissä, mutta niin kuin osakkeenomistajilla olisi kiva kanssa, että tehtäisiin tulosta. Välillähän yhtiö on tehnyt todella hyvää tulosta, mutta sitten se on yhtäkkiäkin notkahtanut. Niin siinä mielessä mun mielestä niin kuin positiivista, että nyt haetaan niin kuin vähän semmoista niin kuin tasaisempaa kyytiä ja pidetään kannattavuus hyvällä tasolla. No sitten jos nyt liiketoimintoja tarkastellaan seuraavaksi, niin tuo tuoteliiketoiminta ei ole oikein koskaan lähtenyt kunnolla lentoon noista huomattavista investoinneista huolimatta, niin miten näetkö sä, että tällä tuoteliiketoiminnalla voisi olla jonkunnäköistä merkittävää roolia WinCityn tulevaisuudessa vai miten itse näet tämän? Joo, kyllä tuo tuoteliiketoiminta, niin mä itse, se on niin pieni osa sitä kysymysmerkkiä, tuossa Lassista ei ole kovin hyviä, tai omasta mielestä se ei lähtenyt lentoon ja siellä panostettiin paljon ja sitten se kauppahinta, millä meni, että se sanotaanko, että ei ole ainakaan onnistunut liike. Ja kyllä tämä EOMikin, niin tämä on lähtenyt hitaammin liikkeelle kuin mitä on puhuttu jo vuosia sitten, että saa nähdä, mutta se on niinku pieni asia, mutta kyllä noita niinku tuotekehitysaktivointeja niinku on hyvä seurata ja miten tämä menee, että onko tämä niinku järkevää, että se tuossa niinku kokonaisuudessa panostetaan. Onneksi se, niinku, se on pieni osa vaan, että se ei niinku tota isoa kuvaa hirveästi hetkauta, että niinku jos tälleen miettii. Tuli mieleen vaan tuohon ekaan kysymykseen vielä, että niin kuin pystyykö kasvamaan markkinaa nopeammin, niin kyllä tuon pitäisi kokonaisuuden pystyä kasvamaan markkinaa nopeammin, kunhan tämä niin kuin markkina vähän tervehtyy tästä. No mites sitten USA? Et siellähän on nyt viime aikoina ollut jonkun verran haasteita, mutta jos isompaa kuvaa mietitään, niin millaisena sä näet on USA:n potentiaali ja onko nämä kunnianhimoiset kasvutavoitteet sen osalta ihan saavutettavissa? Kyllä USA, niin kuin, siinä voi niin kuin sanoa, että yhtiöhän on kyllä onnistunut. Yhtiöhän on ollut kauan siellä, lähti orgaanisesti, varovaisesti liikkeelle siellä. Että onhan tämä kestänyt niin kuin monta vuotta, mutta yhtiöllä niin kuin aikaisemmin ei myöskään ollut niin vahvoja tavoitteita tai kertonut, vaan niin kuin halunnut niin kuin osoittaa se ja löytää se niin kuin omat kilpailuedut siellä ja vahvuudet, missä toimii. Et sehän on aina niin kuin aika pieni lokero, missä yhtiö siellä haluaa olla, mikä varmasti on hyvä valinta, koska markkinahan on iso, että pystyy erottautumaan ja saamaan ne omat vahvuudet esiin. Niin tässä tämä yhtiöllä nyt on, ja yhtiö on osoittanut pystyvänsä tekemään siellä todella hyvää kasvua ja kannattavuutta. Ehkä siinä oli nyt, että myynnissä oli sitten tuossa hetkellisesti vaihtui ja se ei toiminutkaan, niin nyt on sitten tehty toimenpiteet, korjaavat toimenpiteet ja siinä mielessä niin kuin, pitäisi olla, että nythän tämä niin kuin vanha WinCity, tai ei vanha, mutta entinen WinCity USA niin kuin, vetäjä, hyppäsi itse takaisin niin kuin myyntitiimiin mukaan. Hän oli siellä aikaisemmin kanssa just ennen, mutta hyppäsi nyt taas vastuuseen. Niin kyllä niin kuin siinä mielessä luottamusta, että tämä saadaan korjattua ja taas niin kuin hyvää lentoa toi USA-liiketoiminta. Mutta sitten taloudelliset tavoitteet tai niin kuin, mitä se vaatii, että tuplata USA, niin se vaatii kyllä epäorgaanista kasvua kanssa sitten, että kyllä niin kuin, orgaanisesti se olisi aika hurja loikka tällä, että melkein 50% kasvaa vuodessa tällä strategiakaudella, niin se on aika hurja. No, jatketaan noista tavoitteista vielä vähän, niin niistähän löytyy myös yli 10% EBITDA marginaalia. Jos historiaa katsotaan, niin ei pitäisi olla ihan täysin mahdoton tehtävä, mutta mitkä ne työkalut nyt on, joilla tämä kannattavuus saadaan nostettua jälleen tuolle tavoitetasolle? No kyllähän tuo Q1 näytti jo, että ollaan melkein siellä tasoilla nyt jo, että kulusynergiat tuli läpi, lisä on saavutettavissa ja laskutusasteissa on vielä parannettavaa, niin kyllä tuo Q1 osoitti, että niin kuin, ei ole ongelmaa sinne päästä, mutta ehkä se on niin kuin mikä tuossa aikaisemmissa vastauksissa, niin se tasaisuus, että siihen pystytään, että en epäile ollenkaan, että eikö keskipitkällä aikavälillä, kun tuo markkina vähän niin kuin parantuu, tuo epävarmuus poistuu,
niin ettei yhtiö pystyisi olemaan siellä yli 10%. Sitä en epäillä. Lyhyellä aikavälillä niin kuin siinä on se haasteet. Jos vähän vielä niin kuin mietitään, että mistä tuo kannattavuus niin kuin voisi rakentua. Tuossa niin kuin Vincentin liiketoiminnassa siellähän yhtiö pystyi niin kuin yli 15% kannattavuuksiin välillä osoittaa, eli ihan sektorin kärkitasoa olla. Bilotin kokonaisuus silloin aikaisemmin niin kuin, ennen näitä yrityskauppoja, kun näitä fuusioitiin ja niissä oli haasteita sitten ja laskutusasteet oli heikot, yhtiö pystyi semmoisen 10% tai vajaan 10% EBITDA. Ja kyllä nyt, että jos niinku synergioita, jos niitä saa, tai niinku, vaikka niitä ei saataisi, niin yhtiön kokonaisuuden siis pitäisi pystyä niinku, yli 10. Ei varmasti enää sinne niinku Vincentin niinku historialliselle tasoille. Sinne on vaikea päästä niinku kestävästi jatkuvasti pysymään, mutta kyllä niinku selvästi yli 10% taso on ihan niinku realistinen yhtiölle. No, puhutaan seuraavaksi vähän yritysostoista. Tasessahan riittää edelleen hyvin ruutia ja kassavirtakin on vahva, joten näitä yritysostoja varmaan tullaan näkemään myös tulevaisuudessa, mutta millaiset nyt on ne Vincentin tärkeimmät prioriteetit niiden osalta? Niin, no, kyllä se varmasti niinku Suomen ulkopuolella erityisesti USA:ssa on se niin kuin yrityskauppafokus, ja niin se on järkevää. Turha täällä Suomessa ostaa niin kuin osaajia, kun tällä hetkellä niin kuin niitä saa niin kuin rekrytoimallakin, niin pelkkä semmoinen niin kuin osaajien ostaminen, niin kyllä se on niin kuin aika iso punainen lippu tai punainen vaate siinä, pitää olla niin kuin jotain osaamista, mitä ei ole aikaisemmin. Tai sitten niin kuin tämmöinen niin kuin hallittu maantieteellinen. Että kyllä niin kuin myöskin, että joku niin kuin suurempi yritysosto jostain Ruotsista ja Norjasta, niin kyllä niin kuin siinä on sitten riskitaso taas niin kuin korkeammalla. Eli Jenkeissä, jos pystyy integroimaan niin kuin, ja kulttuurillisesti on tälleen, niin vaikka se on Jenkeissä, niin kyllä se niin kuin fitti siellä vois niinku toimia hyvinkin. Ja sitten niinku, varsinkin ehkä niinku tässä markkinatilanteessa, niin kyllä ne niinku asiakkaat, niin että asiakasportfolion laajentaminen, että sä saat niinku hyviä vahvoja asiakkuuksia, missä tällä ostokohteella niin on niinku, lonkerot syvällä siinä asiakkaassa, että ne niinku hyvin todennäköisesti pysyy myös niinku tämän yrityskaupan jälkeen, niin niinku siinä on se enemmän niinku eli asiakasportfolio, maantieteellinen miksi sille hallitusti ja osaaminen. No, sitten yksi tämän sektorin haasteista on ollut palkkainflaatio, joka on ollut noita asiakashintojen nousua voimakkaampaa, niin millainen tilanne Vincentillä on nyt tämän suhteen? No, Vincentillähän oli haasteita tuossa niinku silloin viime vuoden lopulla ja aikaisemmin, että just sitä, että niin kuin, palkkainflaatio laukkasi aika kovaa. Siellä niin kuin vaihtuvuutta oli ja senioritekijöitä lähti ja semmoisia, jotka on ollut pitempään. Ja kyllähän tämä, niin kuin, et niin kuin, se oli silloin haaste, mutta niin kuin, kyllähän niin kuin yhtiöt kaikki on eri vaiheessa ja uudistuu ja sitä kautta niin kuin, luo nahkansa uudestaan. Niin kuin se palkkainflaatio tietenkin nyt tuli huhtikuusta sisään niin kuin korotukset. Se vaikuttaa niin kuin Q2 erityisesti ja sitten niin kuin loppuvuoteen totta kai kanssa, mutta toivottavasti niin kuin saada asiakashintoihin jotain vietyä ajan mittaan, vaikka nyt ei ole sillekään mikään niin kuin otollinen ympäristö, varsinkaan tuossa niin kuin Vincentin räätälöidysohjelmistokehityskentässä. Sappi kuitenkin vetää hyvin nyt. Eli sanotaanko, että kyllä tämä palkkainflaatio, tämähän on ollut sellainen kysymys, mikä on ollut niin kuin jo todella monta vuotta ja mikä ei tule niin kuin varmasti poistumaan, mutta tämä maltillistuu nyt kyllä niin kuin aikaisempaa tasoa nähden. Vaihtuvuutta ei ole, talous on tämmöisessä, niin ei se palkkainflaatio, joka on niin kuin silloin niin kuin laukkaa luultavasti aikaisempaa tahtia. Asiakashinnat vaikea nostaa, niin se on tämä miksi. Mutta kyllä tämä, niin kuin, sanotaanko näin, että jos Vincent sait nyt niin kuin tuosta noton myyntiputken vetämään hyvin, niin kyllä nyt on taas niin kuin hyvä aika rekrytoida, vaikka tuskinpa yhtiö rekrytoi nyt niin kuin
ihan lähikvartaaleina, mutta jos niin kuin tuo, Jenkeissä saadaan tuo, varsinkin tuo myynti vetämään, niin sitä kautta pystytään sitten myöskin niin kuin täältä Suomesta tekemään Jenkkeihin. Tämähän on yksi näitä niin kuin strategian, tämä ei ole kulmakivi, mutta tavoitteita, että niin kuin, mitä yhtiö on tavoitellut aikaisemmin, että niin kuin Jenkeissä olisi vahvat asiakkuudet, mitä pystyttäisiin sitten niin kuin Suomesta, Puolasta käsin niin kuin tekemään niin kuin, edullisemmalla hintapisteellä ja sitä kautta niin kuin, tukea kannattavuutta. No, puhutaan loppu vielä arvostuksesta. Ostossuositus ja 6 euron tavoitehintahan toistettiin, joten tuotto-odotus ilmeisesti varsin houkutteleva, vai miten on asianlaita? No kyllä, jos niin kuin tuotto-odotusta katsoo, niin se on todella houkutteleva kyllä, että, niin kuin, että kun lähdetään näiltä, tai sanotaanko, että markkinathan, lähdetään vaikka tästä liikkeelle, että markkinathan hinnoittelee kyllä tällä hetkellä, niin kuin, ne ei usko Vincitin kannattavuuteen tai kasvuun, tai vaikuttaa varsinkaan kannattavuuteen. Yhtiö osoitti Q1:llä, ja mun mielestä se, että yhtiö fokusoi nyt kannattavuuteen, niin se on positiivista, ja yhtiö on nyt todistettava vaan niin kuin markkinoille, että me pystytään olemaan tai pystyy olemaan tasaisesti semmoisella hyvällä tai sektoria paremmalla tasolla, niin sen jälkeen niin kuin toi arvostus alkaa niin kuin korjaantuu, mutta tuotto-odotusta kans, mitä se tarkoittaa, että kun nämä kulusäästöt nyt jo tullut läpi, niin ei markkinat kyllä näitä hinnoittelevan niitä, ei usko, että nämä kulusäästöt, tai vaikuttaa siltä, että ne hinnoittelevat, että nämä ei olisi niin kuin pysyviä. Ja kyllä niin kuin, itse nämä on kiinteitä kuluja, mitkä on lähtenyt pois sieltä ja yhtiö fokusoi tähän, niin kyllä mä niin kuin hyvin, että uskon, että niin kuin toi kannattavuus pitää aika hyvin kutinsa. Se, missä riski on niin kuin lyhyellä aikavälillä, se on enemmän tuossa kasvussa, sanoisin. Mutta tuotto-odotus, jos mennään siihen, tuloskasvu, niin kuin jopa 20%, niin kuin lähivuodet, aika harva niin kuin yhtiö pystyy. Mutta se on niin kuin juttu siitä, että me lähdetään nyt niin matalilta tasolta lähdetään tänä vuonna, että sitä on niin kuin suhteellisen helppo parantaa. Osinkotuottoa päälle siihen tulee 4%, ja mehän ei niin kuin näissä IT-palveluyhtiöissä, niin aika maltillista niin kuin, jakosuhdettahan me ennustetaan, koska me odotetaan, että yhtiöt tekisivät yritysostoja. Eli jos yhtiö ei tee yritysostoja, voi jakaa enemmän, niin sitten on tehnyt sitä aikaisemmin ja varmasti tulee tekemään, koska siellä on nytkin jo vahva tase. Että jos ei siellä löydy, niin en mä ainakaan itse niin kuin näe mitään syytä, miksi pitää niin kuin hirveän isoa kassaa siellä sen varuilta. Että kyllä niin kuin, kokonaisuudessa hyvin houkuttelee EV/EBIT 7 tälle vuodelle, P11, niin ei se hinnalla oppilla tule ainakaan. Hyvä. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos paljon kommenteista, Joni. Kiitos myös katsojille videon katsomisesta. Ei muuta kuin mukavaa viikonloppua. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.